Ei vaan kaikille. Tänään mä ajattelin esitellä teille mun nimmaroidut CD:t ja kirjat. Ja yksi mysteeri. Mysteerinimmari. Ja joo, tänään en ole jaksanut laittaa mitään meikkiä, mutta se tuskin tahtia haittaa. Ja aloitetaan Technicolorista. Only Shadows Dance. Bändin toinen pitkä soitto. Täältä löytyy Garin nimmari. Dingo. Nämä on siis kaikki itse hankittuja. Toni. Ja Jimi. Joo, vaikka tämän ikäinen onkin, niin tuli kyllä seurattua ja käytyä bändin keikoilla. Ja sitten mulla on bändin People-levy. Mä en ota sitä nyt pois, se on tuossa kannessa. Samojen ihmisten samat nimmarit. Tota joo, sitten Bon Jovin levyistä mulla on ainakin yksi. This House Is Not For Sale vuodelta 2016. Itse levy ei Suomessa ollut mitenkään nimmareilla saatavilla, mutta Bon Jovin virallisessa kaupassa se oli. Siinä tuli levy, sitten tuli tämä pelkkä bukletti, eli tämä, missä on nämä sanat ja krediitit ja nämä. Sitten tuli ekokassi. Sitä, se ei ole nimmaroitu, mutta mä näytän sen. Eli tämmöinen ekokassi. Ja sanoinko mä teepaita? Teepaita, ekokassi, levy ja tämä, missä on nämä nimmarit. Ja mun mies on tosi hyvä, kun se epäili, että onkohan nämä nyt aidot. Niin sit siinä tuli juliste, joo. Niin siinä on joo, siihen sai, ja 500 ensimmäistä sai siihen julisteeseen oman nimen. Tai siis siinä sai olla muutakin tekstiä kuin oma nimi. Ja mulla on se juliste meidän makuuhuoneessa, mutta mä otan siitä kuvan. Niin siellä on tosiaan muutaman onnekkaan fanin nimet. Sitten mennään Mestarit-areenalla. Joo. Kyllä mä en ollut itse Mestareiden keikalla, mutta Pave Maijasen ja Hectorin ja Kirkan musiikista mä tykkään. Mä en tiedä, toi Kirkan nimmari ei varmaan hirveän hyvin näy, kun se on mustalla mustaa vasten. Mutta Pave Maijasen nimmari näkyy hyvin, kun se on tossa sen ottassa. Eli tää Kirkan nimmari, niin mä sain sen pikkusen tämän levyn ilmestymisen jälkeen. Ja Paven nimmari oli sitten joskus 2000-luvulla. Joo. Ja Pave oli täällä jakamassa nimmareita Vaasassa. Ja mulla oli sitten tää levy. Ja mä muistan, että oliko siinä sitten jotain muita Paven levyjä myynnissä, että niihin olisi saanut pyytää sen nimmarimasta. Mä en ostanut levyä tällä hetkellä, mutta jos sais tähän nimmariin. Ja sitten Pave sanoi, kun näki, että oli vähän vanhemmasta ihmisestä ja kysyi, että hänellä olisi illalla keikkaa, että jos sulla ei ole mitään, niin tuu tsekkaa. Mähän menin sitten keikalle ja sain ihan kaverinkin houkuteltua sinne ja se oli ihan mahtava keikka. Kyllä mä sitten myöhemmin juttelinkin Pave Maijasen kanssa. Samalla vähän muistojakin. No joo, sitten vaihtuu Aho, Cast in Steel. Ja itse levyssähän ei ole nimmareita, mutta niin kuin mä oon kertonut, niin mä olin Oslossa. Tai siis mä olin ensin Lontoossa ja sitten Oslossa. Mutta Lontoossa ei ollut mitään mahdollisuutta nähdä Ahaa sitten keikan jälkeen, kun ei tuntenut paikkaa. Mähän mä tunnen Norjan pääkaupunki Osloa. Mutta siinä oli aidattu silleen jännästi alue, että melkein arvasti ne jäsenet tulee siitä ohi. Mutta ei kukaan tiennyt, että ne välttämättä jää sinne. Ja mä olin kahtena iltana joo. Niin kumpanakin iltana ne jäi. Ja sitten ekana iltana toi, tos on Paul Waaktaarin nimmari. Mä sain sen. Ja
sitten tuossa on Morten Harketin nimmari. Senkin mä sain. Sitten toisena iltana Morten ei tullut. Mä en muista tuliko Paul, mutta Magne tuli. Tuolla on Magnen nimmari. Eli joo. En olisikaan ikäpäivänä uskonut, että mä tuun nahan nimmarit saamaan silloin, kun joskus 80-luvulla fanitin bändiä ja oli aivan vitsi, mikä bändi, niin oli niin kuin, että en ikinä tuu näkemään ja saamaan nimmareita, mutta ei siinä vaan kävi. No niin, sitten vähän suomalaista taas vaihteeksi. Klamydian hiljainen pöytä läheltä orkesteria. Ja tässäkin on alkuperäiset nimmarit. Joo. Ja tämän mä oon saanut, en oo itse suoraan hankkinut välikäsien kautta, mutta ne on aidot. No niin, sitten mennään tähän mun mysteerinimmariin. Eli joo, toinen on Pave Maijanen. Siitä mä oon ihan sata varma, koska mulla on se Pave Maijasen nimmari. Mutta sitten tämä toinen, näkyykö se? Tämä. Olisi kyllä hirveän kiva tietää, kenenkä nimmari toi jo. Munhan sitä mitään hajua. Mä en edes muista, onko se siltä illalta. Mä luulen, että se on. Ja mä en löydä Facebookista mitään ryhmää, mistä voisi kysyä. Jos jollain on hyviä ehdotuksia, niin kiitos, pistäkää tulemaan. Mä otan mielelläni vastaan. Okei, sit mennään kirjaosastolle. Joku varmaan muistaa Hereissin vuoden 1984 Euroviisuvoittajat, Biisillä Digiludikilei. No joo, sen takia, että veljeskolmikosta vanhin Per Herre on nykyään asianajaja ja kirjoittaa romaaneja. Ja tää sarja on kolmiosainen. Tässä on, mulla on nyt Golden Sprees. Niin täällä on, hän on myös tuo, niinku, tää julkaisija, tää Pär itse. Niin siellä on mulle omistuskirjoitus. Ja sitten on hänen oma nimensä ja päivä, josta on päivätty 2016. Tätäkään olisi ikinä uskonut, että tällainen päivä tapahtuu. No, ihmeitä sattuu. Sitten samalta kirjailijalta Sveketskova. Tämä on toinen osa. Tuomo oli kesken, mutta tämä on sitten 2018. Saman miehen nimmari. Ja viesti. Kolmas osakin on tullut, mutta mä en vielä sitä ole kommannut. Sitten moni on varmaan nähnyt Kari Hotakaisen TV:ssä, mutta kuka muistaa, että hän kirjoitti Juoksuhaudan tie? No anyways, tässä on kirja. Ja tämän kirjan historia on se, että mä en ole hirveästi ollut ensinnäkään kirjojen keräilijä. Ja mä osallistuin kilpailuun silloin, kun tämä oli ihan in. Että voita kirja Kari Hotakaisen nimmarilla, mä ikinä mitään voita. Sitten meni hetken aikaa, niin tuli ilmoitus, että mulla on postia. Mä ajattelin, jaa, mitä? Niin sitten mä avasin, että Juoksuhaudan tie ja Kari Hotakaisen nimmareilla. Joskus sitä arpaundeekin on. No niin, ja tämän mä oon itse asiassa jo esitellyt toisessa videossa. Eli Magne Furuholmenin In Transit. Mutta tämä mä esittelen sen takia, että tämä voi tämä kuva täristä, mutta ei voi mitään. Koska tuollakin on Magnen alkuperäinen nimmari. Tämä on muuten oikeasti tosi painava. Ja apaan sen tuohon, niin se ei tärise enempää tämä kamera. Sitten tämänkin mä oon esitellyt. Jari Kurri. Ja tässä on kans hänen nimikirjoituksensa Jari Kurrin nimmari. Enpä muuten ajatellut kirjaa, mä vitsailin kirjaa saadessa, että enää puuttuu nimmari. En kyllä päivääkään uskonut, että mä sen saisin. Mutta 2001 tapahtui se hetki, että mä
sitten Jari Kurri oli Vaasassa pelaamassa hyväntekeväisyysottelua vaasalaisia vastaan. Ja sitten siellä oli Kakrot ja minä. Toisella erätauolla mä totesin, että nyt on mun pakko mennä, jos mä meinaan sen saada. Että sellaista. No joo. Tää on yksi uusimmista. Olikohan tää Klamydia uusin? No en tiedä. Jarkko Aholan Mies ja ääni. Tätä hän sai tilata etukäteen nimmarilla. Ja mä itse asiassa hirveästi Jarkko Aholasta tiedä. Hänellä on hyvä ääni ja näin. Ja mä oon kuullut, että mies ei hirveästi tykkää jakaa nimmareita, eikä myöskään yhteiskuvia. Niin mä ajattelin, ei se ollut, kirja itsessään ei maksanut enempää, vaikka siinä oli nimmari. Hups. Täällä on nyt sitten Jarkko Aholan nimmari. Mä koitan ottaa sen niin, että se ei hirveästi vahingoittuisi. Tää on aika harvinaista. Noin. Joo. Siinä oli nyt sitten ne, mitkä mä nyt muistin, mun nimmaroidut tuotteet, eli kirjat ja CD:t. Toivottavasti sä tykkäsit. Ja jos niin, niin peukuta. Ja ei siinä mitään, kattele mitä muuta sisältöä mun kanavalta löytyy. Tykkäile ja kattele muitakin videoita. Jos et ole vielä mun kanavan tilaaja, niin pistä siitä kellosta painaen niin, että se punainen väri muuttuu harmaaksi, ja paina siitä kellosta, niin saat taas viestiä, kun mä laitan uutta videoa. Ja nähdään sitten taas seuraavassa videossa. Moi moi!